Noin. Eli meillä oli neurologisten sairauksien hoitotyöstä tämä luentosessio. Ja siirretäänpä tuo pois, kun se näkyy menemään mun eteen. Noin. Eli te voitte kerrata näitä perustietoja näistä AVH-sairauksista. Teillä on ollut silloin toisen lukukauden kansansairauksien luennoissa näistä jo jonkun verran. Eli että sieltä kertaamalla niin saatte näitä perustietoja, mutta kyllä tässäkin aika perusteellisesti tulee näistä AVH-sairauksista. Teistä osa on saattanut ollakin ihan harkassa tai jopa kesätöissä tai yleensäkin keikkalaisilla neurologisilla osastoilla. Eli nämä tiedot on ehkä pikkasen muuttunut niiltä osin, että organisaatiot on muuttunut näiden alueiden myötä. Jaha, nyt se jumittu sitten tuohon. Pannaanpa takaisinpäin. Jaha, ei tapahdu ihan mitään. Lähdetään uudestaan. No, tämä ei mene mihinkään suuntaan. Mitenkä se nyt? Mäpä käyn siirtämässä sen täältä ihan itsekseni. Pannaanpa noin ja menisikö se tuosta? Meni. Näettekö nyt tämmöisiä aivoverenkiertohäiriön sinisiä laatikoita? Näkyykö Ei, tämä? ei. No niin, se ei sitten jakanut. Tämä tietokone jumittaa, vaikka kyllä pitäisi olla täällä ihan tarpeeksi noita toloppia. Näkyykö nyttenkään? Kyllä. Joo. Eli aivoverenkiertohäiriöt, niin ne jaetaan oikeastaan tälleen kahteen osaan, iskemiseen aivoverenkiertohäiriöihin ja sitten aivoverenvuotoihin. Ja tänään käsitellään tuota SAVtä, eli tuommoista subarachnoidaalivuotoa ja ICHta, eli intracerebraalista vuotoa, sekä sitten näistä iskemisestä aivoverenkiertohäiriöistä, niin aivoinfarktia ja TIAa. Ja Suomessa näihin aivoverenkiertohäiriöihin sairastuu vuosittain 24 000 ihmistä, eli aika paljon. Ja mikä on sillä tavalla ehkä erilaista näihin kansansairauksiin verrattuna, niin neljännes näistä AVH-sairastuneista on ihan työikäisiä. Onpa ärsyttävää. Mä en nyt taho päästä millään tästä eteenpäin. Tää joka kerta niin tökkii. Pitää varmaan tuolta alhaalta. Noin. Mä olin mukana semmoisessa OSMU-hankkeessa, eli se oli tämmöinen OSMU, osaamisen kehittämishanke, ja me kehitettiin vaativien ammattihenkilöiden osaamista kriittisesti sairaan potilaan hoitopolulla. Ja me valittiin tähän kriittisesti sairastuneeksi potilaaksi AVH-potilas. Ja me kehitettiin tämmöinen puu. Eli tässä te näette tämmöisen AVH-potilaan hoitopolun. Tästä on voinut muuttua näitä eri nimityksiä. Oulun yliopistollinen sairaala, Oulun kaari, Oulun kaupunki, Oulun kaari. Et voi olla, että puhutaan nykyään pohteesta tai sitten näistä hyvinvointialuenimityksistä, mutta älkää kiinnittäkö siihen niinkään tässä nyt huomiota, vaan siitä, minkälaisia erilaisia tai tämmöisiä työyksiköitä ja erilaisia ammattinimikkeitä tai ammattihenkilöitä kuuluu tämmöiseen AVH-potilaan hoitopolkuun. Ja jos ajattelette tuosta ihan ensimmäisenä tuota ensihoitoyksikköä, kun se lähtee siitä, kun jossakin sairaalan ulkopuolella on todettu tämmöinen AVH ja on soitettu 112 ja ensihoito tulee, niin tämä hoitopolku käsittää kaikki tuonne kontrollikäyntiin, joka on tuolla oikealla puolella, joka tapahtuu 3 kuukautta siitä, kun se potilas on ne AVH-oireet saanut. Ja niin kuin näette, niin tässä on valtava määrä erilaisia ammattihenkilöitä, jotka tekee töitä tämän AVH-potilaan kanssa. Ja jos ajatellaan niin tämmöisiä hoitokustannuksia, niin nämä aivoverenkiertohäiriöt on kolmanneksi eniten kustannuksia aiheuttava kansantauti. Ja jos ajatellaan niin tämmöisenä hoitopäivinä, niin nämä AVH
hoitopäivät on noin 400 000 erikoissairaanhoidossa ja 1,5 miljoonaa perusterveydenhuollossa. Yhden potilaan tai näiden vuodessa sairastuneiden henkilöiden hoitopäivinä Suomessa. Eli että puhutaan niin kuin aika valtavasta määrästä hoitopäiviä. Ja mä jonkun verran käyn tässä luennolla läpi näitä instansseja, mihin se potilas aina siirtyy se sairastuttua siihen AVH-hon. Ja sitten teillä on vielä erillinen luento kuntoutuksesta. Ja tämä materiaali perustuu aika lailla siihen OSMU-hankkeeseen, kun me kehitettiin tätä. Eli tosiaan täällä voi olla, että asioita on muuttunut, mutta tämä on yhden sortin hoitopolku tämä aika lailla perustuu tähän PPSHP:n, eli tähän OUSin systeemiin. Mutta sittenhän on olemassa monia muitakin. On HUSin alueella omat, on TAYSin alueella omat, että sinänsä ei kannata niin kuin jumittua johonkin tiettyyn sanaan tai johonkin, vaan siihen enemmän, että mitä kaikkea sen AVH-potilaan hoitopolulla niin kuin tapahtuu ja mitä siinä tehdään ja miten sitä potilasta hoidetaan. Käytännössä se AVH-potilaan hoito on aika lailla sama. Eli samat kontrollit otetaan lukuun ottamatta sitten, että onko sillä aivoinfarkti vai aivoveren vuoto, niin lääkehoito ja sitten mahdollisesti leikkaushoito on eri. Muuten on aika lailla samantapaista ja se tulee esille tässä luentojen aikana. No sitten, kun ajatellaan, että se yleensähän, ja voihan tämä aivotapahtuma tapahtua myös sairaalan sisälle, kenelle tahansa potilasta, joka siellä on, nehän voi saada jonkun aivotapahtuman. Mutta suurimmaksi osaksi nämä aivotapahtumat tapahtuu sairaalan ulkopuolella. Ja se, että miten me sitten tiedetään, että onko tämä nyt joku aivotapahtuma vai onko se vaikka niin humalassa. Eli ne on aika samanlaisia ne oireet. Niin me voidaan tehdä potilaalle tämmöinen FAST-testi. Ja tämä on ihan tehty myöskin maalikolle. Ja tämä on hyvä tunnistuskeino, että tiedetään, että onko potilas esimerkiksi vaan humalassa vai onko se oikeasti niin kuin saanut jonkun aivotapahtuman. Ja tämä ensihoito, sitten kun tehdään tämä testi ja te toteatte vaikka, että kyllä, tämä on ihan selkeästi ehkä joku aivotapahtuma, ja vaikka et ole varmakaan, ja te soitatte 112, niin ensihoito tekee tämän saman testin, FAST-testin. Eli ei kannata koskaan olettaa ihmisestä, että no se on vaan kännissä tai se on vaan ottanut ehkä jotakin, vaan aina kannattaa epäillä ensimmäisenä myöskin tätä aivotapahtumaa. Ja se on tärkeää sen takia, että nyt kun mennään eteenpäin näissä AVH-potilaiden hoidossa, niin joissakin tapauksissa se, että kun ne oireet todetaan siihen, että potilasta ruvetaan hoitamaan, niin siinä on tietty aikaikkuna. Ja kun se aikaikkuna menee kiinni, niin sitä potilasta ei pystytä hoitamaan tietyllä tapaa. Ja se tulee sitten myöhemmin tässä. Sen takia on tärkeää, että kun te hoksaatte tämmöisen ihmisen, joka käyttäytyy vähän erikoisesti, esimerkiksi hänen puhe on puuromaista, kasvojen toinen puoli roikkuu, käsi tai jalka ei toimi normaalisti, ehkä tasapaino heikentynyt, tai se on muuten vaan sekava oloinen se henkilö, niin kannattaa tehdä tämä FAST. Eli pyydät henkilöä hymyilemään, ja yleensä AVH-häiriöstä kärsivä, niin se ei pysty hymyilemään, tai sen toinen suupieli roikkuu tai jää alaspäin, tai sitten ne kasvot on ilmeettömät. Ja se on ainakin vähän erilainen kuin humalaisella. Sitten pyydätte nostamaan molemmat käsivarret ylös eteenpäin, ja yleensä AVH-potilaalla saattaa olla, että se toinen puoli ei toimi, toinen puoli ei nouse niin hyvin. Ja sitten se epäselvä puhe tai puhumattomuus voi myös kieliä siitä aivoverenkiertohäiriöstä. Ja sen takia tässä on vielä tuo T, että nyt sitten aika ylös, milloin oireet on huomattu, ja soitto 112, jotta se aikaikkuna ei menisi sitten kiinni ja potilas pääsisi sitten mahdollisimman äkkiä sinne hoitoon. No, kun se ensihoito tulee sinne ja tekee tämän saman neurostatuksen, eli tämän FASTin, niin sehän kuljettaa, tai ensihoito kuljettaa tämmöisen AVH-potilaan aina suoraan erikoissairaanhoitoon, ja siellä on AVH-yksikkö. Eli tämmöistä potilasta, jolla on selkeästi aivoverenkiertohäiriöoireita, eli AVH-oireita, ei kannata
kuljettaa mihinkään perusterveydenhuollon yksikköön, koska siellä ei pystytä antamaan sitä hoitoa sille potilaalle ja taas se aikaikkuna on sulkeutumassa. Ja tärkeää, mitä esimerkiksi te voitte tehdä jo siellä ennen kuin se ensihoito tulee, on huolehtia siitä, että potilas pötköttää, niin on pikkusen kohoasennossa mielellään 30 astetta. Pää on suorassa keskilinjassa, jotta kaulasuonet pysyy hyvin auki ja potilas hapettuu ja potilaalle ei saa antaa mitään suun kautta, koska AVH-potilaalla on hirveä iso aspiraatioriski. Eli että hän vetää sinne keuhkoihin sitä oksennusta, koska he monesti oksentaa ja sitten saa keuhkokuumeen, joka heikentää sitten potilaan ennustetta. Ja sitten tosiaan se ambulanssikuljetus on sen aikaikkunan takia kiireellinen ja sen takia, että kun se ensihoito tulee sinne paikalle, niin ensihoito antaa heti ennakkoilmoituksen sinne erikoissairaanhoidon päivystykseen, että meillä on tulossa tämmöinen AVH-kandidaatti, joka sitten aiheuttaa sen, että siellä valmistaudutaan tietyn protokollan mukaan vastaanottamaan tämä AVH-potilas, jotta se aikaikkuna, mikä sitten mahdollisesti on sulkeutumassa, se on 4,5 tuntia, niin potilasta keretään alkaa hoitaa. Ja tässä tapauksessa se on se liuotushoito. No sittenkö se ensihoito on saanut teiltä sitä raporttia sieltä sairaalan ulkopuolelta, mitä on tapahtunut, mitä oireita, mitä siinä on ollut taustalla, onko potilas mahdollisesti lyönyt päätänsä, onko se kaatunut, kuka sen löyti, näkikö joku, kun potilas esimerkiksi lyyhistyi tai milloin ne oireet alkoi. Ja sitten ensihoitokirjaan ylöskirjaaminen on älyttömän tärkeää, koska se vaikuttaa sitten ehkä sen potilaan hoitoon, että mitä hoitolinjaa lähdetään, niin sitten siellä päivystyksessä tätä potilaan tila-arviointia niin sitten täydennetään niillä kysymyksillä. Ja mennäänpä eteenpäin. Erikoissairaanhoidossa, niin kuin sanoin, niin ylipäätään näissä kaikissa on aika samanlainen tämä hoitotyö. Eli me huolehditaan siitä, että potilas happeutuu riittävästi, eli että ne aivot ei missään tapauksessa kärsisi enää enempää se aivotapahtuman lisäksi. Eli huolehditaan hyvästä hapettumisesta, tarvittaessa laitetaan happilisä, eli saturaatiomittaus. Huolehditaan verenpaineen mittauksesta, eli ihan normi vitaalielintoimintojen mittaukset. Hypotensiota vältetään, eli matala verenpaine on tämmöiselle AVH-potilaalle huono. Eli huolehditaan, että potilaalla on kunnolla sitä verenpainetta, jolloin se takaa sen, että siellä aivoissa on sitä verenkiertoa. Ja kun siellä on verenkiertoa, niin siellä on myös happea. Sitten verenpaine, saturaatio, pulssia seurataan siellä, sitten hengitystaajuutta lasketaan. AVH-potilaan hengitystaajuus voi olla vaihteleva. Se voi olla välillä semmoista, että sillä on apneaa ja välillä se hyperventiloi. Ja tajunnan tasoa teille tutulla Glasgow Coma-skeilillä seurataan ihan vaikka varttitunnin välein, tunnin välein alkuun, jotta nähdään, että mihin suuntaan se potilaan tila on menossa. Tarvittaessa potilas intuboidaan, jotta saadaan se taattua se potilaan, että se hengittää ja happeutuu hyvin ja laitetaan nenämahaletku, jotta potilas ei aspiroi. Ja jälleen kerran se, että pää ja ylävartalo, se 30 asteen kohoasento, pää keskilinjassa ja suorassa ja mahdollisesti niin, että jos potilas on rauhaton, niin se sedatoidaan, jotta se potilas ei sillä rauhattomuudella lisää sitä, niitä tavallaan se AVH-tapahtuman seurauksena niin sitten niitä sekundaarivammoja. Yllättävän korkeakin verenpaine saa olla. Verenpainetta ei yleensä alenneta, ellei se ylitä arvoa 220 ja 120. Kehon lämpötila, jos potilas kuumeilee, niin kuumetta alennetaan heti parasetamolilla. Ja mulla on semmoinen käsitys, että ainakaan tässä OUSissa ei olisi viilennyshoitoa, mutta viilennyshoitohan voi olla ylipäätään se, että vähennetään potilaan vaatteita, laitetaan protepyyhkeitä viileillä kasteltuna niin potilaan kainaloihin, kenties päähän.
pään päälle ja rintakehälle ja yritetään sillä tavalla viilentää sitä potilasta, jotta se kuume ei sitten, tai että potilas ei kuumeelisi, koska se on sitten taas haitallista aivojen toiminnalle. Potilaan verensokeria mitataan. On tärkeää huolehtia, että se pysyy matalana, koska korkea verensokeri lisää sitä aivoturvotusta ja sitä aivoturvotusta helposti tulee sitten, kun on AVH-tapahtuma. Ja sitten mietitään se, että tarviiko potilas jotakin lääkitystä, näitä tarviiko esimerkiksi ASAa, ja se riippuu sitten siitä, että minkä tyyppinen AVH-vamma sillä potilaalla on, ja niistä tulee sitten, mä oon eritellyt kaikki ne vammat erikseen, niin sitten tässä myöhemmin. Ja edelleen selvitellään sitä etiologiaa, mitä on tapahtunut, ja täydennetään sitä kertomusta siitä, mitä tähän mennessä on saatu selville. No sitten, että mitä kirjataan, niin näissä nyt ei ole ehkä sinänsä mitään erityistä. Samalla lailla kirjataan mikä tahansa potilas, joka tulee päivystyksenä. Ja eli tässä se oireiden alkamisajankohta mahdollisimman tarkasti. Tämä on just juurikin näillä AVH-potilailla erityisen tarkkaa. Sitten miten ne oireet kehittyy. Mehän koko ajan katsotaan niitä vitaalielintoimintoja, Glasgow-koomaskeiliä, kirjataan ne tarkasti. Sitten, että oliko siinä mahdollisesti trauma, onko potilas kaatunut, tippunut, lyönyt päätään, ollut tappelussa, käyttänyt jotakin aineita ja niin edespäin. Sitten onko potilas kouristanut? Jos on kouristanut, niin sitten aloitetaan kouristuksen estolääkkeet. Sitten mahdollinen kotilääkitys. Jos siinä on omaisia mukana, niin onko potilas ottanut esimerkiksi kolesterolilääkettä, onko syönyt verenpainelääkettä, onko ottanut säännöllisesti. Ja mikä tärkeintä näissä tapauksissa, niin onko potilaalla joku verenohennuslääke. Sitten mitä sairauksia on, ja jos potilas löytyy jostakin tai on tuolta kaupungilta vaikka haettu ja siellä ei ole omaisia mukana, niin sitten täytyy soittaa niille lähiomaisille, joka siellä on potilaan tiedoissa, ja informoida potilasta, että tämmöinen on tapahtunut. Potilashan, itse olin tuossa teho-osastolla yhden päivän, niin siellä oli tämmöinen AVH-potilas, joka oli pyörällä kaatunut humalassa ja hän tuli päivystyspoliin täysin tajuissaan ja hänen suuri huolensa oli se, että hänellä on kissa kotona ja hän on yksin asuva. Ja parin tunnin päästä hän oli tajuton ja kun mä hoidin sitten häntä siellä teho-osastolla parin päivän päästä, niin hänet siirrettiin saattohoitoon. Eli ei ollut mitään tekemistä. Eli tämmöiset AVH-potilaiden se tavallaan niiden oireiden ilmeneminen niin voi olla hyvinkin tämmöistä erilaista, että voi olla, että potilas on ihan niin kuin suurin piirtein orientoitunut ja muutaman tunnin päästä hän voi olla sitten kuollut. Eli se aivoverenvuoto voi siellä lisääntyä ja hänelläkin oli se, että hän oli lyönyt sen päänsä, niin hänellä oli ensin niin siellä todettu siellä röntgenissä aivoverenvuoto, mutta sitten se myöhemmin hänelle tuli ihan semmoinen massiivinen verenvuoto, jonka seurauksena hän sitten niin aivokuoli. Noin. Sitten, eli kun se ensihoito on soitettu sinne 112, sitten se ensihoito tulee ja se ensihoito ilmoittaa, että meillä on tämmöinen AVH-kandidaatti ja se aiheuttaa hälytyksen siellä päivystyksessä, jolloin AVH-tiimi siellä sitten aktivoituu ja samalla varataan heti aika röntgeniin. Eli oikeastaan mitään ei voi tehdä ennen kuin potilaan pää on kuvattu. Eli se tehdään niin kuin kaikille. Potilas menee pään CT:hen ja siellä nähdään jo saman tien sitten, onko kysymyksessä infarkti tai aivoverenvuoto. Ja näin taas saadaan sitä aikaikkunaa, tai pysytään siinä aikaikkunassa 4,5 tuntia, jos tarvii aloittaa se liuotushoito. Eli infarktia ja sitä liuotushoitoa ei voi tehdä ennen kuin me tiedetään, että onko potilaalla se aivoverenvuoto. Ja jos me tehtäisiin silloin liuotushoito, niin potilashan saisi massiivisen aivoverenvuodon, koska se ohentaisi sitä verta ja lisäisi sitä verenvuotoa siellä. Thorax otetaan myös kaikilta just sen aspiraatioriskin takia ja sitten tarvittaessa tehdään varjoaine TT, eli pystytään katsomaan, että jos potilaalla on infarkti, että missä se on ja sitten voidaan tehdä myös se angiografia sitten saman tien, eli että voidaan koilata tai sitten stentata se potilaan mahdollinen vaikka aneurysma sieltä tai sitten se infarkti voidaan niin
mekaanisesti avata. Samoin katsotaan kaulasuonet, että jos ne on tukossa, niin ne hoidetaan. Mutta ihan ensimmäisenä kuitenkin pää, CT ja thorax kaikille, jotta tiedetään, mikä on potilaan se hoitolinja. Tarvittaessa sitten magneettikuva. Sitten mä oon eritellyt tähän näköjään. Itsekin piti tutustua tähän aineistoon, kun tämä oli viime vuonna verkkokurssi ja tämä kerran vuodessa menee, niin en niin ehkä muistanutkaan, että miten olin tämän lajitellut. Eli mulla on kaikki nämä eri aivotapahtumat niin tavallaan niin erikseen tässä. Olisi voinut tehdä periaatteessa yhtenäisenkin, niin sen takia tässä on vähän toistoa. Eli jos potilaalla on TIA ja se on tämmöinen niin tämmöinen hetkellinen ja se ei aiheuta potilaalle yleensä mitään pysyvää vammaa, niin silloin sen päivystysluontoisten diagnostisten tutkimusten jälkeen aloitetaan potilaalle yleensä ASA-lääkitys. Ja jos tämä TIA on sydänperäinen, niin silloin ei näitä ASAa, vaan sitten ruvetaan huolehtimaan siitä, että potilaalla on kunnollinen kolesterolilääkitys ja verenpainelääkitys, ja jos sillä on ne jo olemassa, niin sitten katsotaan, tarviko niiden tehostamista. Sitten kuvataan kaulasuonet, ja tässäkin tapauksessa ne aivot, koska ensimmäisenähän ne aivot on kuvattu, että ylipäätään on saatu tietää, että potilaalla on tämä TIA. Ja sitten, jos siellä on jotakin, mitä tarvii korjata, niin sitten korjataan. Mutta antikoagulanttilääkitys, niin se aloitetaan sitten näille etesvärinä potilaan. TIAhan voi johtua siis vaikka flimmeristä. Ja sitten jos ne kaulasuonet on tukossa tai siellä on jotakin kaventumaa, niin sitten siinä lähipäivinä niin ne hoidetaan sitten, jotta sitten vältyttäisiin niin isommilta vammoilta. TIAhan voi sitten kehittyä myöskin aivoinfarktiksi myöhemminkin. Eli sen takia, koska potilaalla on tämmöinen TIA-kohtaus, niin on tärkeää käydä siellä sairaalassa, jotta se niin ikään kuin kirjataan ja sitten pystytään kuvantamaan ne kaulasuonet ja mahdollisesti aivot, jotta nähdään, että siellä ei ole sitten mitään kriittistä, mikä pitäisi hoitaa ja mikä sitten voisi myöhemmin tulla. No sitten jos ei olekaan TIA, eli tämmöinen pienempi aivoverenkiertohäiriö, niin voi olla infarkti. Ja tämähän todetaan myös sillä samalla kuvantamisella, kun potilas on tullut sinne. Ja kuvataan sekä aivot että nämä kaulaverisuonet. Ja sitten otetaan verikokkeita ja tehdään mahdollisesti sydäntutkimuksia. Ja joskus nämä aivoinfarktit hoidetaan leikkaushoidolla ja joskus sitten sillä liuotushoidolla. Ja jos on tämmöinen aivoinfarktipotilas, niin tässä on niin tämmöinen vähän niin kuin hoitotsekkilista. Eli erikoissairaanhoito saa ensihoidolta ennakkoilmoituksen potilaasta. Sitten sairaalassa se aiheuttaa päivystävän tiimin, AVH-tiimin hälytyksen, eli he tulevat paikalle. Heillä on tietty protokolla, miten he rupeavat tätä hoitamaan. Ja tietty tämmöinen hoitokaavio sitten eri AVH-potilaille, kunhan ne kuvantamiset on tehty. Ja saman tien on varattu jo se röntgen niin, että sinne päästään saman tien, kun se ensihoito tulee paikalle ja kuvat tulkitaan saman tien, jopa jo niin, että se potilas ei ole vielä edes lähtenyt sieltä röntgenistä. Saman tien otetaan näitä POC-mittauksia, eli tässä vuoteen vierellä niitä pikamittauksia, esimerkiksi INRI, joka pystyy ottamaan sormen päästä, jolloin saadaan niin heti vastaukset siitä, että onko esimerkiksi potilaalla verenohennuslääke käytössä. Ja sitten sekoitetaan valmiiksi, se on ehkä jo valmiiksi sekoitettu siinä vaiheessa, kun tulee se suullinen tieto siitä, että potilaalla on aivoinfarkti ja INRit on semmoiset, että pystytään aloittamaan tämä alteplasi-infusio, niin se sekoitetaan valmiiksi ja se liuotushoito aloitetaan. Ja se voidaan aloittaa jo siellä kuvantamishuoneessa. Ja tämä liuotushoito tarkoittaa sitä, että se tukkeutunut verisuoni niin kuin ikään kuin avataan sillä liuotushoidolla. Ja se aikaikkuna siitä, kun se potilas on saanut ne oireet, siihen kun se aloitetaan, on 4,5 tuntia, mutta on siis poikkeusta ja niitä voidaan yksilöllisesti katsoa.
Mutta sitten taas se, niin kuin voitte kuvitella, että kun on liuotushoito, joka liuottaa sitä tulppaa sieltä, niin se lisää sitä verenvuodon riskiä. Niin sen takia siinä on myös riski, että jos se aloitetaan sen 4,5 tunnin jälkeen, niin se lisää sitten sinne niin aivoihin sitä aivoverenvuodon riskiä. Mutta aika usein niin se vuoto näkyy esimerkiksi sillä tavalla, että kun potilas on kateetroitu, niin siinä virtsassa saattaa olla vähän verta tai näin, että se näkyy kyllä ehkä muuallakin kuin sitten, tai muualla kuin sitten enemmän siellä aivoissa, että se on ehkä harvinaisempaa. Ja sitä liuotushoitoa sitten annetaan niin tunti. Siinä voidaan aluksi antaa stoossi ja sitten sitä tiputetaan se tunti. Ja sitten potilasta seurataan siellä AVH-yksikössä tai jossakin valvonnassa ja sitten otetaan uudet kontrollikuvat. Sitten mulla on tässä tämmöinen tästä liuotushoidosta. Kato. Näettekö tämän ja kuuletteko tämän näin niin suoraan vai täytyykö mun erikseen jakaa? Tässä on tämmöinen video. Näettekö? Näkyy, näkyy Näkyy. ainakin mulle. Joo. Ainut oikea tapa tulla sairaalaan on soittaa 112 hätäkeskukseen ja sieltä heti käynnistyy tämmöinen AVH-hälytyskoodi ja sitä kautta viiveet tulee mahdollisimman lyhyeksi ja potilas pääsee mahdollisimman nopeasti oikeaan hoitopaikkaan. On niin kiire sen takia, että jos minun on siellä aivovaltimo tukossa, niin joka minuutti vähintäänkin miljoonia aivosoluja kuolee, vaikka se tukos olisi pienessäkin suonessa. Sen takia jokainen minuutti maksaa ja mahdollisimman pian täytyy päästä oikeaan hoitoon. Ihan ensimmäiseksi, kun potilas tulee sairaalaan, niin hänen aivot kuvataan viipalekuvauslaitteella, semmoisella tomografialla. Meillä on vain pari laboratorioarvoa, jotka tarvitaan niin kuin ihan heti, ja ne saadaan sormen päästä ihan muutamassa sekunnissa. Onko tämmöistä verenohennuslääkitystä käytössä, INR-arvo. Otetaan muitakin laboratoriokokeita, mutta niitä ei niin kuin välittömästi tarvita, ne nähdään sitten vähän myöhemmin. Ja siinä aivojen viipalekuvassa me nähdään se heti, jos siellä on aivoverenvuoto, niin se näkyy välittömästi näissä kuvissa. Jos siellä on aivoverisuonitukos, eli infarkti uhkaamassa, niin se kuva voi alkuvaiheessa olla, tai usein onkin ihan täysin normaali. Me voidaan myöskin tarkentaa sitä kuvausta kuvaamalla aivojen veren virtausta, ja sitten siitä saattaa näkyä sellainen paikka, jossa se veri ei virtaa, eli johon on tulossa infarkti. Joissain tapauksissa kuvataan myös siinä alkuvaiheessa aivoverisuonet, jossa se tulppa saattaa ihan näkyä. Liutushoito annetaan suonikanyyliin laskimon sisäisenä infuusiona tunnin aikana. Se on itse asiassa tällaista ihan elimistön omaa liuotusainetta, jota vain annetaan sitten niin suuri määrä, jota elimistö ei pysty näin nopeassa ajassa itse tuottamaan. Täällä TYKSissä on sellainen käytäntö, että potilas on siinä ensihoitohuoneessa noin 2 tuntia, eli sen liutushoidon ajan ja pienen hetken sen jälkeen tarkkailussa. Mutta osassa sairaalassa se voidaan antaa esimerkiksi siellä valvonnassa, tämä sama liutushoito, johon hän sitten jää myöhemminkin hoitoon. Se on vähän sairaalakohtaista. Joissain tapauksissa se hoitovaste voi olla aika dramaattinenkin, että ihan siinä hoitopöydällä niin ne oireet alkaa korjaantua selvästi. Mutta tämän liukutuslääkkeen vaikutus kestää 24 tuntia ja seuraavana päivänä sitten viimeistään siellä osastolla tai valvontayksikössä nähdään, että mikä tämä lopullinen vaste on ollut. AVH-yksiköissä niin kiinnittää huomiota potilaan veren sokeriin, lämpötilaan. Jos nämä on pielessä, niin paljon enemmän niitä aivosoluja vielä siellä tuhoutuu. Sitten lisäksi potilaan nestetasapainosta, suolatasapainosta huolehtiminen on tärkeää. Ja seurataan koko ajan, että ne oireet ei pääse pahenemaan, ne on hyvin tarkan valvonnan alla. Ja ehkä kaikkein tärkeimpänä asiana on tämmöinen komplikaatioiden esto, eli näiden muiden murheiden esto, koska usein potilas, kun hän jää vuoteen omaksi, niin saa esimerkiksi keuhkokuumeen, niin
saadaan mahdollisimman pian kiinni. Toinen asia on ongelmat sydämen taholta, rytmihäiriöt tai sydäninfarkti esimerkiksi. Saadaan ne heti kiinni tässä valvontayksikössä ja voidaan hoitaa ne niin, että nämä komplikaatiot eivät sinänsä pahentaisi sitä ennustetta enää. Kaikille potilaille liuotushoito ei tosiaan sovellu. Yksi tärkeä syy tässä on se, että aikaikkuna on 4,5 tuntia. Täytyy tietää, milloin oireet on alkaneet ja siitä ei saa olla kulunut kauempaa aikaa. Sitten on joitain muitakin syitä tietysti, että jos on aivoverenvuoto, niin sitä liuotushoitoa ei voida antaa. Ja joitain muitakin erityistilanteita, esimerkiksi jos on marevan hoitoalueella, niin silloin tämmöistä normaalia liuotushoitoa ei voida antaa. Joka tapauksessa on tärkeää tulla mahdollisimman pian sairaalaan. Noin. Se oli aika informatiivinen ja tuommoinen hyvä yhteenveto. Ja tästä tulikin jo tästä liuotushoidon vasta-aiheesta, että kallosisäinen verenvuoto on yksi vasta-aihe. Sitten vuotoalttius, jos potilaalla joku antikoagulaattihoito, esimerkiksi mareva hoito, niin ei voi antaa. Tai jos on tehty joku suuri kirurginen toimenpide aika vasta, niin ei voi antaa. Ja sitten jos on aiempi verenvuoto tai aiempi SAV, eli siellä on aneurysmia, jota ei ole hoidettu, niin ei voi antaa, koska sitten on niin isot riskit, että nämä, nämä, nämä aikaisemmin mainitut, niin sitten voivat, niin vaikka jos on joku kirurginen toimenpide, niin se voi ruveta vuotaan sieltä tai niin poispäin. Tai sitten jos on tämä laaja-alaiseksi kehittynyt aivoinfarkti, tai sitten jos niin kuin tuossa tulikin puhe tuossa videossa, tai esille tuli, että jos se on se aikaikkuna mennyt kiinni, niin silloin sitä ei ehkä voi antaa. On yksilöllisiä eroja, että jopa 9 tunnin kuluttua on annettu, mutta se 4,5 tuntia on kuitenkin käytännössä se aikaikkuna. Sen takia on tärkeää, että ensihoidollakin on tieto, milloin ne oireet alkoi, ja sitten että soitetaan mahdollisimman äkkiä sinne 112, jossa sitten on se tieto, että juuri nyt on löydetty, tässä ei ole tietoa, milloin nähty, tai juuri nyt alkoi potilaalla tai ihmisellä tämmöiset oireet, että mahdollisesti olisi AVHsta kysymys. No sitten tästä rekanalisaatiosta. Eli mikäli sillä potilaalla on tämmöinen aivoinfarkti, että sillä on joku kaulavaltimon tai aivovaltimon tukos, niin se voidaan yrittää avata tämmöisellä suonen sisäisellä toimenpiteellä, eli tällä torompektomialla. Ja se tehdään tuolla laskimon sisäisesti. Se voidaan tehdä sen liuotushoidon lisäksi. Ja mun käsityksen mukaan tämä on vähän samaa kuin angiografiassa, niin kuin sydänpuolella tehdään se suonen avaaminen tai sen tukoksen laajentaminen sillä stentillä tai sitten verkolla. Ja tämä yleensä vaatii nukutuksen ja sen tekee radiologi. Tätä voidaan tehdä vain yliopistosairaalassa. Ja joskus tarvitaan sitten tämmöisen rekanalisaation tai tämän trombektomian lisäksi ihan leikkaushoito. Sitten joskus, jos on oikein laaja se aivoinfarkti ja potilaalla on paljon sitä aivoturvotusta, niin voi joutua tekemään tämmöisen hemikraniektomian, jotta tavallaan siinä niin kuin poistetaan sitä kallonluuta. Ja se kallonluu pitää olla tarpeeksi iso, se on yleensä joku 14 senttiä, niin kuin 14 sentin pituinen se kallonluu, joka niin kuin ikään kuin irrotetaan sieltä pääkallosta, jotta sitten nämä aivot pääsee turpoamaan. Aivoturvotuksessahan on se ikävä puoli, että sehän kun ne aivot turpoaa, niin nehän ottaa kiinni siihen kallon luuhun. Eli ne ei pääse turpoamaan kuin tietyn verran. Ja sitten ne tavallaan se kallon luu estää niitä turpoamasta enempää. Ja sitten kun ne vaan turpoaa, niin sitten siellä ne aivoverisuonet menee tukkoon ja aivot ei saa kunnolla happea. Eli se lisää sitten sitä huonontaa sitä potilaan ennustetta. Niin sen takia irrotetaan se kallon luu, jotta ikään kuin ne aivot pääsee turpoamaan. Ja mulla on tässä myös siitä niin tämmöinen pieni video 2 minuutin kestävä. Katsotaanpa näkyykö se. Näkyykö teille tämä trombektomia? Näkyy.
Trombektomialla tarkoitetaan aivovaltimotukoksen mekaanista suonen sisäistä poistoa. Mekaanista trombektomiaa käytetään silloin, kun iso tukos sijaitsee siellä aivovaltimon tyviosassa, jolloin useinkaan pelkkä laskimon sisäinen liuotushoito ei riitä avaamaan tätä suonta. Parhaimmillaan voidaan ajatella, että jopa 10% aivovaltimotukospotilaista voitaisiin hoitaa tällä trombektomia-toimenpiteellä. Mekaaninen trombektomia pyritään tekemään 6 tunnin kuluessa oireiden alusta, mutta mitä pikemmin se pystytään tekemään, sen parempi, ja sitä parempi on toipumistulos potilaalla. Toimenpide kokonaisuudessaan keskimäärin kestää vajaan tunnin, mutta se on kovin tapauskohtaista ja voi kestää puolesta tunnista 2 tuntiinkin. Toimenpide aloitetaan menemällä potilaan nivusvaltimosta sisään ja pieni muoviletku viedään verisuonia pitkin aortan kaarelle ja siitä edelleen aivovaltimoita pitkin aivojen sisään. Muoviletku työnnetään valtimotukoksen läpi. Trombinpoistoväline viedään muoviletkua pitkin tukoksen kohtaan ja annetaan olla tässä muutama minuutti, jolloin tukos tarttuu tähän välineeseen kiinni. Tämän jälkeen tukos vedetään trombinpoistovälineen kanssa muoviletkua pitkin pois. Parhaimmillaan trombektomialla joka 3. potilas voidaan pelastaa pelkästään tämän toimenpiteen ansiosta. Ja kun on kyseessä hyvin vakavasti sairas potilas, jota uhkaa hyvin laaja aivoinfarkti, niin on kyseessä hyvin merkittävä hoito. Noin. No sitten oli puhe siitä aivoturvotuksesta, eli aivoödeemasta. Ja se aivoödeema, kun ne aivot turpoaa ja sinne tulee siellä on vähän tilaa, kun ne kallon luut ottaa vastaan, niin se voi nostaa sitä kallon sisäistä painetta. Ja tämä kallon sisäinen paine yleensä kehittyy 2 ensimmäisen vuorokauden aikana. Ja se tosiaan on sinänsä niin kuin erittäin vaarallinen, koska se sitten huonontaa sitä potilaan ennustetta huomattavasti. Ja mä ihan vaan niin mainitsen tästä aivoödeman tarkkailusta ja mittaamista sen takia, että tämä yleensä kuuluu sitten teho-osastolle, joten ihan tällä tavalla pikaisesti vaan tästä. Normaali aivopaine aikuisilla on 5-15 elohopea millimetriä, jostakin luin, että 7-15. Vähän eri paikoissa on eri tieto, mutta noin 7-15 elohopea millimetriä. Ja se, että jos se kallon sisäinen paine nousee, niin se on tärkein tämmöinen sekundaarivaurio aiheuttaja näille aivovammapotilailla. Eli se, että se on saanut sen primaarivamman, niin sitten kun se kallon sisäinen paine nousee, niin se on niin semmoinen, oikeastaan niin semmoinen pahin ja se aiheuttaa sitten lisää vammoja. Ja jos siellä on sitä kallon sisäistä painetta, niin se vähentää sitä aivojen läpivirtausta ja se aiheuttaa hapenpuutetta ja lisää sen potilaan kuolleisuutta ja niin kuin sanoin, niin huonontaa sitä ennustetta merkittävästi. Ja jos siihen korkean kallon sisäiseen paineeseen liittyy matala verenpaine, jolla se veri ei tietenkään kierrä siellä niin tehokkaasti kuin taas korkeassa verenpaineessa, niin se kuolleisuus kasvaa 3-kertaiseksi. Tässä on esimerkiksi yksi syy, että kun niin siinä alussa oli, että niitä korkeitakaan verenpaineita ei mielellään lasketa, jotta siellä olisi sitä verenkiertoa siellä aivoissa. No sitten sitä kallon sisäistä painetta voidaan seurata, eli sitä kallon sisäistä paineesta käytetään tuommoista lyhennettä kuin ICP, niin sitä voidaan seurata, kun sinne aivoihin laitetaan semmoinen anturi. Mutta sitten tässä nyt sanotaan, että sen seurannan ja hoitamisen ei ole kiistattomasti osoitettu parantavan ennustetta, mutta sitä kuitenkin nyt on ja Suomessakin mitataan. Ja tavallaan mikä on tärkeää, niin on se, että kun hoitaa sitä AVH-potilasta, niin tunnistaa ne oireet. Jos se potilas on ollut siellä muutaman päivän ja sitten yhtäkkiä sillä alkaa tulla kovaa päänsärkyä, yleensä tähän liittyy pahoinvointia, sitä tajunnan tason laskua, mahdollisesti näköhäiriöitä, mahdollisesti lähimuistin heikentymistä, mahdollisesti apatiaa, semmoista levottomuutta. Sitten siinä semmoista staassipapilassa, eli siinä silmänpohjassa on semmoista turvotusta. Ja sitten se hengitys on yleensä semmoinen
mun mielestä päänsärky, tajunnan tason lasku, pahoinvointi ja sitten tuo hengityksen muuttuminen siksi, että se on välillä hyperventilaatiota ja välillä apneaa. Eli semmoista hyvin epäsäännöllistä ja sitten he monta kertaa jäykistelee tai kouristelee. Eli on semmoiset tyypillisimmät oireet, että osaa itse seurata niitä oireita, että hei, nyt tässä tapahtuu jotakin, tämä potilaan tila ehkä huononee, eli nyt täytyy niin soittaa lääkäriä tai mettiimiä paikalle, että onko mahdollisesti sitten potilaalla se kallosisäinen paine noussut. Tosiaan se yleensä se aivopaine tai se turvotus kehittyy yleensä se ensimmäisen ja toisen vuorokauden kuluessa siitä oireiden alusta ja se kallosisäinen paine myös tietenkin silloin, kun se turvotus lisääntyy, niin se paine nousee. Ja yleensä nämä hoidetaan teho-osastolla ja näissäkin on tärkeää se, että seurataan niitä vitaalielintoimintoja, potilas intuboidaan, sedatoidaan ja sitten laitetaan se kallon sisäisen paineen mittari. Huolehditaan tässäkin tapauksessa, niin kuin näissä kaikissa muissakin, että se potilas on kokonaisuudessaan 30 asteen kohokulmassa ja sitten se pää on suorassa keskilinjassa, jotta sitten vältetään sitä niiden kaulasuonteen menemistä lyttyyn tai että ne on jotenkin niin huonosti, että tavallaan se laskimopaluu varmistetaan. Huolehditaan tätä kuumeen alentamisesta, niin kuin on tullut tässä koko ajan jo joka kohdassa ilmi, ja sitten se, että se veren kosipitoisuus on se alle 10, koska jos se on yli, niin se lisää sitä aivoturvotusta. Samoin on tärkeää se neste- ja elektrolyyttitasapainon huolehtiminen, eli seurataan niitä nestareita ja varsinkin tämä hyponatremia ehkäisy, koska sitten se taas lisää sitä aivoturvotusta. Sitten se ICP-hoito, niin se anturi voidaan sitten viedä sinne, niin sinne tavallaan sinne kallon sisälle ja mitata sitä aivopainetta ja sitten sen mukaan hoidetaan sitä potilasta, sitä syvennetään sitä sedaatiota ja annetaan kipulääkkeitä ja voidaan aloittaa sitten siihen myös tietty lääke, jotta saadaan sitä kallon sisäistä painetta matalemmaksi. Sitä aivopainetta voidaan myös hoitaa ihan konservatiivisesti, eli kohoasento, niin kuin sanoin tuossa jo aikaisemmin. Sitten sedatoidaan potilas, jotta se potilas ei ole rauhoiton ja sinänsä niin kuin lisää sitä verenpainetta ja sitä aivoturvotusta. Ja sitten tavallaan hyperventiloidaan, kun potilas on siinä hengityskoneessa, niin ne säädetään ne hengityskoneen säädöt semmoiseksi, että se potilas hyperventiloituu. Sitten on kaikkia tämmöisiä osmoterapioita, että annetaan mannitolia tai hypertonista keittosuolaa. Nämä kuuluu sitten sinne tehohoitoon ja sitten yritetään viilentää sitä potilasta. Eli kuumeen laskeminen on ehdottoman tärkeä. Olipa potilas traumaattinen, aivovammapotilas tai muu, niin kuume niin heikentää sitä potilaan ennustetta. Noin. No sitten me ollaan käsitelty nyt TIA erikseen ja aivoinfarkti erikseen. Ja nyt mennään sitten näihin aivoverenvuotoihin, eli otetaan ensiksi tämä ICH-hoito. Eli ICH on tämmöinen intrakerebraalivuoto, joka on suoraan siellä aivokudoksessa, ja se on henkeä uhkaava ja vaatii tietenkin aina sairaanhoitoa. Ja samanlainen hoidon adotus kuin näissä kaikissa muissakin, että 112 soitto, kun potilas on yleensäkin he menevät tajuttomaksi tai erittäin sekaavaksi ja tajunnan taso on laskenut. Ja kun se todetaan se, että potilaalla on AVH, niin 112 ja ensihoito soittaa sitten taas sinne päivystykseen, jolloin sitten AVH-tiimi aktivoituu. Ja edelleen sama hoito kuin noilla muillakin, suoraan röntgeniin, tietokonekuvauksiin, jossa sitten voidaan todeta, että onko potilaalla infarkti vai onko sillä aivoverenvuoto, ja tässä tapauksessa nyt on sitten tämä aivoverenvuoto. Joillekin voidaan tehdä leikkaus, että saadaan se verenpurkauma, ja sitten jotkut hoidetaan konservatiivisesti, riippuu vähän siitä ICH:sta, että minkä kokoinen se on.
Ennuste ei välttämättä ole kauhean hyvä, eli jos se vuoto on yli 50 milliä, niin 90 potilasta kuolee, ja sitten jos se on alle 50%, niin kuolleisuus on 10% luokkaa. Konservatiivisesti hoidettavat ICH-potilaat hoidetaan neurokeskuksessa, ja sitten jos on leikkaushoito, niin kyllähän nekin nyt tänä päivänä hoidetaan sitten siellä neurokeskuksessa, mutta ensiksi teho-osaston kautta. Ja sen tavallaan kun se vuoto on tapahtunut, niin sen ensimmäisen vuorokauden aikana ei tietenkään mitään asaa eikä mitään antikoagulanttihoitoja tämmöisille potilaille. Ja sitten seurataan tosi tarkkaan sitä GCS, eli Glasgow Coma Scalea, ihan varttitunnin, puolen tunnin välein, jotta nähdään, että huononeeko se potilaan tilaa, onko tullut uusintavuotoa, onko aivoturvotusta pysytään koko ajan niin kartalla siitä potilaan tilanteesta. Sitten tarvittaessa respiraattorihoito, immobilisaatio, hypertermian ja hyperglykemian ja hyponatremian hoito, niin kuin näissä on aiemminkin tullut. Varsinkin kivun ja pahoinvointi, he ovat hyvinkin pahoinvointia, eli nenämahalet kun laitetaan. Jos kouristaa, niin sitten aloitetaan kouristuksen estolääkitys ja sitten hyvin tarkka neste- ja elektrolyytitasapainon seuranta. Kohoasento, niin kuin aikaisemminkin se 30 astetta, ja sitten kompressiosukat, eli nämä pumppusukat ja sitten ne, ne tukisukat potilaalle. No sitten tästä kraniektomiasta olikin jo puhetta, eli se oli se, että poistetaan siitä kallosta se osa, ja että se vähentää sitä kallon sisäistä painetta, sitä aivoturvotusta. Ja mitäs tässä muuta oli? Tässä olikin siitä luukappaleesta, että se on noin 14 senttiä suurin piirtein, että sen pitää olla tarpeeksi iso, että se sitten auttaa siihen aivoturvotukseen. Ja se kallo saattaa näyttää hassulta, koska siinä tavallaan siinä, mistä se on poistettu se luu, niin siinä on semmoinen kolo. Ja sitten viikkojen ja kuukausien kuluttua, kun se potilas on tarpeeksi toipunut, niin se luunpala voidaan sitten istuttaa takaisin, mutta se voidaan myös korvata jollakin luun korvikkeella. Tämä säilytetään sitä luunpalaa pakastimessa. Ja sitten tietenkin, kun siinä päässä on se kolo, eli siinä ei ole sitä kallon luuta suojaamassa niitä aivoja, niin täytyy olla huolellinen sitten sen pään kanssa, että ei lyö sitä mitään, koska sitten siinä alla on heti sitten se aivoaines. No se oli ICH:sta. Ja sitten taas vähän niin kuin aloitan alusta, että sitten SAV, eli tämmöinen subarachnoidaalivuoto. Ja subarachnoidaalivuodon saanekin tarvitsee välitöntä hoitoa yhtä lailla niin kuin nämä muutkin. Ja samalla lailla sama hoitoprotokolla siinä alussa kuin näillä muilla, eli 112 ensihoito. Ensihoito soittaa päivystykseen hälytyssoiton ja sitten ABH-tiimi aktivoituu, röntgen varataan ja tehdään sitten toi aivojen TT-kuvas, jossa todetaan sitten tämä vuoto. Ja SAV-potilaat niin selkeästi, jos niin vaikka kotona tapahtuu tämä tai täällä sairaalan ulkopuolella, niin he on monesti pahoinvoivia. He huomaa monta kertaa, että hei, että miten mun käsi niin yhtäkkiä puutuu. Ja sitten saattaa alkaa puhe puuroutua, sitten monta kertaa oksentaa ja sitten tajunnan taso laskee tai potilas menee tajuttomaksi. Ja yleensä tämän SAV-hoitona on leikkaus, mutta myöskin konservatiivisesti hoidetaan. Mutta jos siellä on aneurysmä, niin se yleensä sitten leikkauksella hoidetaan. Se SAVn taudinkulku vaihtelee suuresti. Osa potilaista on niin huonokuntoisia, että ne kuolee, ja osa toipuu ihan täysin työelämään. Ja tässä on kuitenkin aika iso tämä onnistuneen leikkauksen jälkeen uusiutumisvaara on pieni, mutta ylipäätään kun potilaalla on ollut aivoverenvuoto, niin sillä on iso riski siinä ensimmäisten vuorokausien aikana saada uusi vuoto, eli tarkka seuranta. Tässä oli vielä tästä, ja sen verran näistä aivoverenvuodosta, että tai yleensä potilaalle aloitetaan sitten näiden kaikkien tutkimusten jälkeen, mitä siinä akuutisti on tehty, niin kuin kaikille muillekin, eli ne kuvaukset ja muut, ja sitten on todettu tämä vuoto, niin aloitetaan tämä tranexanihappo, eli
kauppanimeltä Caprilon, ja sitä jatketaan noin 3 vuorokautta. Ja se voidaan lopettaa sitten, kun se aneurysma on koilattu tai klipsattu. Ja myöskin SAV-potilailla niin tarvittaessa respiraattorihoito, immobilisaatio siihen leikkaukseen asti, hypertermian, hyperglykemian, hyponatremian hoito, hyvä kivun ja pahoinvoinnin hoito. Nyt näille asetetaan yleensä verenpainerajat ja jos kouristaa, niin siihen estolääkitys ja tarkka nestariseuranta. Sitten näille potilaille aloitetaan yleensä tämä nimotop-lääkitys. Eli nimotop-lääkitys on semmoinen, se estää aivojen näitä verisuonia supistumasta, eli parantaa sitten sitä aivojen verenkiertoa. Eli se niin tavallaan ehkäisee sitä aivokudoksen hapenpuutetta ja niitä uusia neurologisia oireita. Ja se SAV-hoito, niin se on yleensä alkuun IV-infuusiona ja sitten, koska se jatkuu noin 3 viikkoa, niin se voidaan sitten muuttaa tablettilääkitykseksi, jos potilas pystyy nielemään. Sitten jos potilaalla on kallon murtuma, eli se on voinut lyödä päänsä, olipa se sitten se tausta mikä tahansa, toki voi olla esimerkiksi joku suuri energinen vamma, kolari, sukeltaa jonnekin, no harvemmin siinä ehkä tulee kallon murtumaa, tippuu jostakin, sitten kaatuu ja lyö päänsä, tai sitten on joku väkivaltatilanne, että on tapeltu ja kallon murtuu. Ja nämä murtumat, niin ne aika monta kertaa pystytään hoitamaan konservatiivisesti, mutta jos siinä on, niin kuin, että se on rikki se iho ja se kallo on rikki, niin silloin täytyy monta kertaa, tai yleensä silloin leikataan, jotta sinne se pystytään kunnolla puhistamaan. Ja tämmöiset neurokirurgiset potilaat, ne on yleensä sekavia, levottomia, aggressiivisia niitä tarvii rauhoittaa. Ja samanlainen sitten potilaan seuranta, tajunnan tasoa seurataan sillä Glasgow-skeilillä ja näilläkin on kaikki ne kuvantamiset ja muut sitten. No sitten ihan tämmöiset, että jos tulee tämmöinen neurokirurginen potilas, niin ihan samat yleiset ohjeet kuin mille tahansa muullekin leikkaukseen tulevalle potilaalle. Eli otetaan ne preoperatiiviset verikokkeet, haastatellaan potilas, kysytään allergiat, taustasairaudet, lääkitykset, luontaistuotteet ja niin poispäin. Ja samalla lailla syömättä ja juomatta. Ja yleensähän potilas nyt, jos se on vaikka traumaperäinen, niin sitten täytyy niin miettiä sitä, että milloin se mahdollisesti on syönyt ja mitä siinä on niin taustalla. Pystytäänkö leikkaamaan. Totta kai aina pitää laittaa puntariin ne hyödyt ja haitat, ja hyötyjen täytyy olla suuremmat kuin haitat, niin milloin sitten leikata. Mutta tämmöiseen niin elektiiviseen leikkaukseen täsmälleen samat leikkaukseen valmistelut kuin kaikkeen muuhunkin. Sitten jos on tämmöinen aivoleikkaus tehty, niin ihan samalla lailla seurataan leikkaushaavaa kuin muissakin leikkauksissa. Haavasidokset poistetaan toisena poppina ja sitten jos siihen kertyy sitä nestettä tai siihen haavan seutuun, niin sitä voidaan poistaa punktoimalla tai sitten voidaan laittaa semmoinen tiukka sidos pää ympärille niin, että se ei pääse niin kuin ikään kuin se neste sinne kertymään. Toisena päivänä voi käydä suihkussa ja sitten normaalisti vitaalielintoimintojen seuraaminen, Glasgow Coma Scale ja sitten nenämahallet, letkuruokinta ja riittävä nesteytys. Vältetään glukoosipitoisia nesteitä, koska ne lisää sitä aivoturvotusta, glukoosin seuranta ja hyvä kivunhoito. No sitten kun nämä potilaat on tullut sinne päivystykseen, niitä on hoidettu siellä päivystyksessä, ne on kenties mennyt teholle tai tehovalvontaan. Sitten on käynyt ehkä leikkaussalissa ja sitten ne menee sinne neurokeskukseen, missä hoidetaan tänä päivänä sekä neurokirurgiset potilaat että ikään kuin sisätautiset potilaat, eli sellaiset potilaat, joille ei ole tehty leikkausta. Niin ihan samanlaiset tarkkailut kuin kaikille muillekin kriittisesti sairaille potilaille. Seurataan saturaatiota, tarvittaessa happilisää, seurataan verenpainetta, lämpöä. Näillä potilailla sitä Glasgow Coma Scalea. Ja jos potilaan tajunnan taso on alentunut, niin imetään sitä limaa.
näillä AVH-potilailla on monta kertaa nielemisvaikeuksia, eli ei anneta suun kautta mitään ennen kuin puheterapeutti on tarkistanut sen potilaan nielemisrefleksin, että se on riittävä, jotta hän voi sitten syyä tai juua per os, ja tarvittaessa otetaan sitä EKGtä. Tavallaan sitä Glasgow-Coma-skeiliä, kun seurataan, niin on tärkeää seurata just niitä puolieroja ja sitten sitä aivoturvotusta ja aivoturvotuksen seurauksena sitä aivopaineen nousua, eli niitä oireita. Unilääkkeitä vältetään, koska sitten tavallaan ei voi seurata tarkasti sitä potilaan vireystilaa, kun unilääkkeet sitten vaikuttaa unettavasti, niin ei voi tietää sitten, että johtuuko ne siitä unilääkkeestä vai mahdollisesti esimerkiksi siitä aivojen tilanteesta. Lämpöä seurataan. On tärkeää huolehtia, että potilas ei kuumeile ja sitä lämpöä tai sitä kuumetta lasketaan. Tulehusta hoidetaan antibiooteilla. Jos verensokeri on kohonnut, niin hoidetaan sitten pikainsuliinilla. Yleensä diabeetikon tablettilääkkeet keskeytetään ja hoidetaan vaan sitten sairaalan sisällä näillä insuliineilla. Sitten tarvittaessa parenteraalista nutritiota, jos potilas ei pysty nielemään tai syömään, tai sitä ei ole vielä pystytty testaamaan sitä nielemisrefleksiä. Ja siitä nielemisestä on tehtykin, mulla on tässä itsellä teetä nyt tietenkään näe sinne, niin HOTUS on tehnyt tämmöisen aivoverenkiertohäiriöpotilaan nielemisen seulonta hoitosuositus sairaanhoitajille. Eli kannattaa katsoa, mä oon muistaakseni laittanut sen sinne teidän Moodle-alustalle ja tämä on tehty 2021, niin voitte tutustua siihen sitten. Sitten joo, ravitsemuksesta tulikin, että aluksi niitä ihan suonen sisäistä kirkkaita nesteitä tiputetaan, sitten mahdollisesti parenteraalista nutritiota ja sitten se tosiaan puheterapeutti tarkistaa sen nielemisen. Ja sitten jos se nieleminen on ok, niin potilas voi sitten alkaa pikkuhiljaa syyä. Ja aluksi ehkä semmoista sosemaista ruokaa, koska AVH-potilaalla se ruoka menee helposti niin sanotusti väärään kurkkuun, eli potilaalla tulee semmoista tukehtumisrefleksiä. Ja jos on tullut tämmöistä vaikka oikean puolen tai vasemman puolen halvausoiretta, niin se sitten vaikuttaa helposti myöskin tuonne nielemiseen. Ja jos ei pysty nielemään, niin sitten tosiaan se parenteraalinen nutritio. Sitten näillä AVH-potilailla voi olla virtsamisen ja ulostamisen häiriötä, voi olla virtsaumpea tai sitten voi olla, että se rakko tyhjenee miten sattuu ja samoin voi olla ummetusta. Eli tarvittaessa sitten alkuun kateetri sitten vaippoja ja sitten ummetusta niin helpotetaan niillä kuitupitoisilla ruuilla tai sitten visipliinillä ja tarvittaessa käytetään ulostuslääkkeitä. Mutta niitä aina tilapäisesti. Ja potilaan kuntoutuminen aloitetaan heti, kun se vaan sitten kun vuoden lepo on ohi, jos semmoinen potilaalla on se muutaman päivän ja potilaan tila sallii, niin heti aloitetaan kuntoutus. Ja tavallaan niin jo siellä, vaikka se potilas ei olisi edes kunnolla tajuissaan, niin siinä vuoden levossakin niin sitä kuntoutusta edistetään ja huolehditaan siitä, että jos on sitä toispuolen halvausta, niin että tavallaan tuetaan sitä halvaantunutta puolta, että ei pääse retkahtamaan tai olkapäällä he sijoiltaan tai potilas ei vaikka kaadu, jos se jalka ei toimi kunnolla. Eli heti fysioterapeutti tulee mukaan tähän kuntouttavaan toimeen ja kaikki mitä potilas pystyy, niin se tekee itse. Eli lähdetään heti siitä. Ja jos potilas on sen kuntoinen ollut, että hän on ollut työssä, niin tietenkin tavoitteena on, että hän pääsisi takaisin siihen työhön. Eli se on hyvin tavoitteellista ja tehokasta se kuntouttaminen. Ja teille on siellä Moodle-alustalla, niin tähän meidän OSMU-hankkeeseen, niin fysioterapeutti Laura Kemppainen muistaakseni on tehnyt tämän sairaanhoitaja Irja Vääräniemen kanssa niin tämmöisen tallenteen tavoitteellisesta ja suunnitelmallisesta kuntoutuksesta. Ja tämä kuuluu siihen OSMU-hankkeeseen, niin kattokaa se, niin näette sitten siitä kuntoutuksesta. Toki voi olla erilaisia tapoja tehdä, mutta tässä on vaikka yksi tapa. No sitten kun se potilas on toipunut sen verran, että voidaan ruveta miettimään, että tämä nyt ehkä pääsisi kotiin,
Niin sen jälkeen sitten järjestetään semmoinen kotikäynti, eli se potilas voi käydä sieltä sairaalasta jo siellä kotona vaikka esimerkiksi katsomassa, että miten hän, ja tunnustelemassa, että miten hän näillä, hänellä on jäänyt vaikka tätä halvausoiretta, niin miten hän pärjää siellä kotona. Sitä on ehkä vaikea siellä sairaalasängyssä niin kuin ajatella, että miten mä pääsen sängystä vessaan ja sitten keittiöön ja miten mä pääsen ulos. Onko kynnyksiä, tarviiko jotakin tuki, semmoisia kahvoja, onko mikro esimerkiksi ylhäällä, että pystyt yhdellä kädellä toimimaan, jos toinen käsi ei toimi ja niin poispäin. Ja sinne tulee sitten sieltä kuntoutusosastolta ihminen, ja sitten tämä itse asiakas ja sitten tulee, mä en tiedä ketä siihen tiimiin kuuluu, mutta varmaan fysioterapeutti ja toimintaterapia ja muuta. Ja pyritään niin, että ennen kuin se potilas kotiutuu, niin siellä olisi jo niitä välineitä, mitä hän tarvitsee. Vaikka esimerkiksi semmoinen sängyn viereen semmoinen vessanpytty, sitten sänkyyn semmoinen tuki, millä hän pääsee nousemaan ylös. Ja sitten täytyy tarkkaan katsoa, että kummalla puolella on sitä halvausoiretta. Jos tarvitsee pyörätuolia, niin pääseekö esteettömästi liikkuun, täytyykö siirtää huonekaluja pois, matot pois. Ja sitten mitä kaikkia semmoisia palveluita kotiin tarvitsisi. Esimerkiksi ruokapalvelut, öö, sitten mahdollisesti Kela-taksipalvelut, että pääsee sitten aina vaikka esimerkiksi kuntoutukseen, jos se järjestetään jossakin muualla kuin kotona. Ja sitten kaikkia näitä Kelan tukia. No potilaalle yleensä tietenkin tulee ajokieltoa, niin siitä menee Traficomille tieto. Ja sitten se pitää hakea semmoinen P-tunnus, eli että saa parkkeerata niihin invalidipaikoille, tai miksi niitä sanotaan, niin siihen tarvii sen tunnuksen. Sitten potilaalle suositellaan sitä terveyskylä.fi aivotalon materiaalien tutustumista ja sitten heille yleensä järjestetään semmoinen AVH-päivä, eli siellä potilas saa sitten, sinne kutsutaan niin ne AVHta sairastaneet potilaat ja sitten heidän läheiset ja sitten annetaan siellä niin tietoa tästä AVHsta ja kuntoutuksesta ja erilaisista tuista. Niin se on tämmöistä vähän niin kuin ryhmäohjausta. Ja sitten potilaat saa yleensä tätä kuntoutusta. Siellä on fysioterapeutti, puheterapeutti, toimintaterapeutti ja ne voi tulla sinne kotiin ja kuntouttaa siellä kotona. Ja sitten riippuu potilasta, niin sit voi saada lähetteen sinne vaativan kuntoutuksen osastolle, mikä voi olla tällä hetkellä ihan eri niminen, niin sitten potilas käy semmoisia tehojaksoja siellä, jossa sitten on sitä kuntoutusta niin sitten enemmän. Mutta fysioterapeutti, puheterapeutti ja toimintaterapeutti käy kotona ja varsinkin toimintaterapeutin kanssa katsotaan siellä kotona kaikkia tämmöisiä ihan päivittäisiä asioita, että miten potilas niin pärjää, miten pärjää suihkussa, miten saa tehtyä ruoan ja miten saa vaikka ne ruokapalvelusta, kun tulevat ne kannet niistä auki, ne on monesti aika niin tiukkoja. Ja sitten antaa jumppaohjeita tai niitä toimintaterapiaohjeita, että miten potilas voi itse kuntouttaa sitten itseänsä. Ja sitten puheterapeutti antaa myös niitä harjoitteita, jota sitten pystyy tekemään sen puheterapian jälkeen. Että niin terapeuttien käyntihän ei tarkoita sitä, että jos he ovat siellä tunnin, niin se on siinä, vaan sitten sen potilaan täytyy tai asiakkaan täytyy tehdä niitä harjoitteita myös sitten omatoimisesti. Sitten kotihoito voi käydä siellä tarvittaessa auttamassa aamulla niin, että pääsee sängystä ylös, saa vaatteet päälle, mahdollisesti aamuruuat ja aamulääkkeet. Ja monesti nämä potilailla on semmoista muistamattomuutta, joten heille tulee sitten niin annosjakeluna lääkkeet ja kotihoito sitten huolehtii, että ne lääkkeet tulee otettua ajallaan. Ja voi olla, että potilas tarvitsee tai asiakas tarvitsee tätä kotihoitoa niin jatkuvasti, tai sitten että hän kuntoutuu pikkuhiljaa ja sitä kotihoidon tarvetta voidaan vähentää, ja fysioterapeuttien ja puheterapeuttien ja toimintaterapeuttien sitten se tarve vähenee, eikä niitä loputtomasti tätä fysioterapeutti, puheterapeutti, toimintaterapeuttia edes saakaan. Sitten erilaiset muutostyöt niin koordinoidaan. Kaikki, mitä tapahtuu sen kodin sisällä, niin ne kuuluu niin
tähän, että potilas saa ne tai asiakas saa ne ilmaiseksi. Mutta se on niin hassua, että esimerkiksi vaikka liuska, jos potilas tarvitsee siihen oven ulkopuolelle liuska, niin koska se on talon ulkopuolella, niin se täytyy potilaan itse huolehtia. Eli tilata siihen joku, joka sen tekee ja maksaa se itse. Niin mä sanoinkin tuosta AVH-ensitietopäivistä, eli se on se päivä, missä sitten nämä sairastuneet ja läheiset saa sitä tietoa AVHsta ja kuntoutuksesta ja sitten näistä kaikista tuista, mitä on mahdollista saada. Ja sitten se ensimmäinen tai tämmöinen niin tavallaan 3 kuukauden kontrolli tapahtuu siellä omassa terveyskeskuksessa. Eli siitä, kun se ensihoito tuli tähän 3 kuukauteen, on tapahtunut kaikki tämä, mitä siinä puussa on siinä ensimmäisessä diassa, mitä oli, ja teidän taitaa olla siinä AVH-osiossakin, kaikki se on tapahtunut tällä välillä. Ja se potilaan toipuminen, niin sitähän tapahtuu niin koko ajan, että noin pari vuotta sitä edistymistä tapahtuu ja potilas kuntoutuu. Mutta se hidastuu koko ajan, mitä enemmän on mennyt aikaa siitä itse tapahtumasta. Mutta 3 kuukauden kuluttua aivoinfarktista noin 50-70% on toipunut päivittäisissä toimissaan itsenäiseksi. Ja itsenäinen toimintakyky viikon kuluttua ennustaa hyvää toimintakykyä 3 kuukauden kuluttua aivoinfarktista. Ja TIA-kohtaus, mikä oli meillä se ihan ensimmäinen tässä, se kaikista ikään kuin lievin, niin se kanssa kannattaa todellakin tulla sinne sairaalaan, jotta pystytään sitten aloittamaan niin esimerkiksi kolesterolilääkitys ja verenpainelääkitys ja mahdollisesti joku sitten tämmöinen ASA-tyyppinen lääkitys, jotta sitten potilas ei saisi aivoinfarktia myöhemmin. Ja paras aivoinfarkti on se, jota ei koskaan tulekaan. Sitten mä sain jostakin, varmaan oli siihen meidän OSMU-hankkeeseen, tämä on siis keksitty tämmöinen keissi, niin tässä on tämmöinen malliepikriisi tämmöisestä potilasta, jolla on ICH. Ja voitte katsoa tätä ihan itsenäisesti, että miten kirjoitetaan tämmöistä epikriisiä ja mitä kaikkia asioita on tutkittu ja mitä on tehty tällä potilaalla Turussa. Ja sitten kun me oltiin kehitetty se puu, niin me sitten mietittiin tätä tämmöistä digiratkaisua tämmöisestä uudistetusta hoitopolusta. En tiedä, onko tämä jatkunut sitten tuolla Ousissa. Eli osalla potilaista eri puolella Suomea on erilaisia niin tämmöisiä hoitopolkuja ja sitten Ous tai Pohde, niin ne haluaisi tämmöisen digihoitopolun. Osalla se oli semmoisena kirjasena, eli niillä oli tämmöinen hoitopolku, eli sitten kun se sairastui siihen AVH, on se potilas, niin se pystyi siitä kirjasesta katsoa, että mitä kaikkea hänelle, minkälaisia kaikenlaisia erilaisia hoitoja ja terapioita hänelle hänen hoitopolkunsa aikana niin tarjotaan ja miten häntä niin hoidetaan. Eli hän pystyy vaikka katsomaan, että no niin, tuo ensihoito teki tuon ja sinne voidaan kirjata sille potilaalle ikään kuin päiväkirjamaisesti, että löydetty vaikka kotoa ja omainen soittanut 112 ja oireena ollut vaikka tajunnan tason lasku ja potilas oksentelee ja kova päänsärky. Ja sitten tuotu päivystykseen, jossa potilaan päätä on kuvattu ja plää plää plää. Ja sitten potilas vuodeosastolla on ollut vaikka viikon ja nyt on täällä, ja potilas vaikka nyt on siellä kuntoutuksessa, niin hän niin näkee, että tuommoisen polun hän on käynyt ja tämän kuntoutuksen jälkeen hän ehkä nyt sitten pääsee tuonne kotiin tai sitten jonnekin hoivayksikköön tai mihin nyt sitten mennäänkään perushoidon jälkeen, jos koti ei vielä pysty menemään edes niillä tuilla, mitä sinne on mahdollista tarjota, niin hän ikään kuin näkee, että mitä kaikkea hänellä on ja mihin hänellä myöskin on oikeus. Ja näihin monta kertaa laitetaan myös sitten ne kaikki tuet, mitä pystyy saamaan. Ja on AVH-ensitietopäivät ja on Trafikomi
Traficomista tieto, että ajokorttisysteemit ja sitten on niin ohjeet vaikka, että laita auto seisontavakuutukseen, jos vaikka sitä ei kukaan ajaa tai hommaa siihen se P-kortti, että pystyt parkkeeraamaan sitten lähemmäksi esimerkiksi, jos pystyt käymään vaikka kaupungilla ja mistä saadaan rollaattori, mistä saadaan ne tukivälineet. Ja sitten mietittiin, että laitettaisiko näihin kaikkiin myös puhelinnumerot, että se ihminen löytää ne. Ja monta kertaahan tämmöinen aivotapahtuma sairastunut ei pystykään itse hoitamaan niitä asioita, koska hänen puhe voi olla vaikka sellaista, että siitä ei saa selvää puhelimessa. Tai hän ei pysty kirjoittamaan ylös vaikka aikoja, että milloin vaikka puheterapeutti tulee seuraavan kerran. Kun se kirjoittaminen on semmoista, että siinä ei niin se aivojen ja käden yhteistyö suju, vaan se on semmoista sotkua. Niin silloin, mitähän mä aikoin sanoa, kun mulla katosi jo ajatuskin. No niin me ajateltiin, että laitetaan puhelinnumerot, mutta sitten siinä täytyisi olla joku, joka sitten aina huolehtisi, että onko ne puhelinnumerot niinkö tätä päivää. Ja kun tämä tieto muuttuu niin nopeasti ja voi sanoa, että joka hallituskaudella tapahtuu joku muutos niin, että jo ylipäätään tämäkin luento on jo vanha-aikainen. Ja jos mä sen nyt sitten ajattelinkin, että uusin tämän koko materiaalin tähän, niin sitten kun mä oon sen tehnyt, niin se voi jo siinä vaiheessa olla osittain vanhentunut. Eli että aika nopeasti tämä tieto muuttui, joten sitten päädyttiin siihen, että ei laiteta puhelinnumerota mihinkään, että riittää, että on tämmöinen niin hoitopolku ja ne kaikki ammattilaiset, ketkä on mukana tässä hoitopolun varrella tämän AVH-potilaan hoitotyössä mukana. Näin. Mäpäs nyt lopetan tämän stop